Mä en tiedä, muistiko viimeksi läpi vai se on nyt, kun mä oon aina kahdella sakkelilla, mutta tuli vaan mieleen. Silloinhan se on nyt varma. Lievästi parikkaat ja ei nahkata heilu. Näin. Ja taas kahdella sormen peukalolla ja etusormella puristetaan naps. Se lähtee ja pikkusen autetaan tästä sormella niin, ja sitten työnnetään tuolta. Noin.
Eikö se pää katkia? Oi, hyvä. Joo. Ja sitten näin. Se kyllä nää opit. Älä enää työ näin. Se on jo pois sieltä. Näin. Tällä lailla kahdella sormella painetaan naps. Tuo jää tuohon roikkumaan. Sitten pannaan etusormi tuohon kiduksien päälle ja täältä pikkusen autetaan alapuolta. Hyvä. Nyt. Ui. Se on hyvä. Hyväksytään. Samalla lailla naps. Tää pistetään kohta naamariin. Kyllä. Täällä tuli just näköpiiriin tollasia ihmeöitä, jotka leijuu silleen pitkä aikaa ylöspäin ja sitten tulee alaspäin. Se on nyt niitä joku 5. Ne nousee ylös ja sitten ne tulee hirveästi nopeasti alas. Tälleen näin. En oo ikin nähnyt tollasia. Mitä nää on? Aluksi oli silleen, että onks ne niinku sudenkorentoa, mutta ei ne taida olla. Herra jumala. Aika villiä mennä noin kovaa ylös ja sitten tulla noin kovaa alas. Mä elää niinku reunalla koko ajan. Ei pakko laittaa nyt videota. Laiskohan tän kameralla. Hitto ei näy. Tuolla ois. Tuossa nousee ja sitten takas alas. Mitä hittoa? Mitä nää on? Se on luontevaa ihmeellinen juttu. Joka päivä tulee joku uusi juttu vastaan. Mistä ei ollut tietoinenkaan. Me vaan eletään päivästä toiseen. Ei ole tietoisia tällaisista jutuista ollenkaan. Päivän huolet ja mureet ottaa vallan. Ei tällaisia pääse edes näkee. On. On kyllä siistiä. Mäpä jatkan tän siian syömistä. Niinkö se sanotaan? Oi, tää on hyvä pala. No kyllä. Just hyvä. Justiinsa hyvä. Erinomainen. Pakko kyllä sanoa, että tänään oli kyllä niinku erinomainen reenipäivä. Kaikki sujuu. Kaikki tuntuu, että se meni niinku just eikä melkein. Vähän oli alussa semmoista alkukankeutta, kun oli taas ollut pari päivää välissä reeneistä, mutta kyllä se lähti siitä käyntiin. Ja reenin jälkeen, varsinkin kun oli tehnyt se assault bike setin, että vetää 3,5 minuutin settiä minuutin tauoilla. Se ei välttämättä jollekin niin kunnon urheilijalle, joka tekee semmosia
aina kausittain. Ei välttämättä ole juttu eikä mikään, mutta mulle se oli aika iso juttu. Mä jaksoin sen vetää ja siellä käytiin niinku, mentiin helvettiin ja takas. Sellainen se vähän niinku on, se reeni. Kun siihen pyörän päälle astuu, niin sit pitää olla valmis antaa kaikkea. Sitten ei kainostella. Vaan ladataan kaikki mitä on. Siihen puoleen minuuttiin. Ja mitään muut kuin se seuraava veto. Seuraava työntö ja potkaisu. Ja sit ollaan taas seuraavassa hetkessä. Ja taas pitää painua. Ei mikään niinku lopu. Sitten vasta kun tullaan puolen minuutin kohdalle, niin sit voidaan vasta lepää. Sitten se fiilis, kun sen on tehnyt loppuun. Ja on tuntunut sille, että elämä loppuu. Ja onkin enemmän elossa. Niin se voimaannuttaa. Se kyllä voimaannuttaa. Enemmän kuin mikään muu. Et ennen sitä on vähän pelottanut, että ei vittu. Tunkohan mä kestää tätä. Kuolenkohan mä. Sit yhtäkkiä löytää itsensäkin sieltä määrän päästä. Mun kaikki setit on ohi. Sydän juskuttaa, tuhottaa ja sataa. Ei tiedä oikein missä on. Vähän oksettaa, vähän vituttaa. On vittu raskasta olla. Mut silti vaan niinku jaksaa. Ja sit siinä menee hetki, että sykkeet taas tasaantuu. Mut se kun se alkaa laskeutua, ne kovat sykkeet, pikkuhiljaa alaspäin. On vähän silleen, että ei näe, alkuun on silleen, että ei vitsi, näin laske ikinä. Ukkariski oli sillä tavalla, että ei hitto, ei näin vieläkään laske. Vieläkin tuntuu siltä, että tekisi sitä samaa settiä. Mut sit pikkuhiljaa. Yhtäkkiä huomaa, että on taas rauha maassa. Ei oo mitään huolia eikä murheita. Siinä on jotain taivaallista, pakko myöntää. Jälkeen tuntuu, että mikään juttu ei voi hetkaa tossa. Kun on tehnyt niin vaikea jutu, niin kaikki semmoset arkipäiväiset jutut, jotka aiheutti jotain pientä haastetta, niin ei ole haasteita ollenkaan, vaan kutsuja. Kutsuja taas antaa kaiken. Kaiken itsestään. Ja sitten seurauksena on mahdollisuutena oppia uutta. Se on hieno juttu. Ehkä noita treenejä kannattaa tehdä useamminkin. Ja vieläkin nuo ötökät hyppelee tossa. Ne on niinku joku torikokous tossa. Jotenkin niin jännää. Mä olin vieläkin zoomissa. En tajun. Mut tärkeet on, että viesti välittyi ja ihmiset tajus mitä mä sanon. Toivottavasti. Juman kautta. Siinä ollaan. Jotkut syö siikaa tälle iltapäivän, jotkut hyppelee ilmas ylös alas. Tätä tää luontokunta on. Ollaan osana tätä kaikkea. Ai, taas on kaunis kesäiltapäivä. Tai ilta. Nyt taitaa olla jo ilta. Ja on niin nättiä. Joka puolella niin nättiä. On kunnon paratiisi tää. On ottanut monta videota, mutta en oo ehkä silleen perusteellisesti kuvannut silleen sivulta sivulle, että miltä täältä näyttää.
Tossa on toi mun mökki. Missä mä oon nyt viettänyt aikaa. On ollut kyllä hieno paikka. Siellä jotenkin sielun lepää ja henki saa vaeltaa minne ikinä haluaa. Eikä kukaan sanomassa, että mihin sen pitäisi mennä nyt. Ja siellä on isäntä. Isäntä tulee sieltä. Oli todella hyvä siika. Oliko? Ei tarvi yhtään suolaa. Aha. Aivan pirun hyvä. Joo. Kiitos. No niin, uskotaan sitten syödä. No niin. Loistavaa.